tämä meni ja tämä idea katosi jo ihan täysin. Se meni kun meni se. Polkimeen, koska mä oon ainut vuodesta 2009, enkä mä oon kertaakaan yllättänyt polkimelle, että se olisi pohjassa, että joku voisi luulla, että mä en uskalla painaa sitä, mutta siitähän se ei ole kyse, vaan mä en ole vaan yllättynyt sinne. Jokainen teki omat johtopäätöksensä, että kuka puhuu. Paska. Eli mä ajoin sen, ton takana olevan auton ajoin seinää ja kyllästyin siihen, kun se ei tullut vaan valmiiksi, kun siinä on niin paljon kaikkea tekemistä ja se vaan kesti ja kesti ja kesti, niin sitten siinä oli valmis auto, milloin on voitettu Suomen mestaruus, niin ajattelin, että se voisi olla hyvä auto. No se vissiin kuljettaa sitäkin kiinni, kun en voittanut Suomen mestaruutta sillä. Siitä asti, kun toi ahdin ollut kiinni, niin siellä ei ollut niitä tehoja, mitä siellä oikeasti on, eli se on toiminut niin kuin puoliteholla. Sitten siinä on ollut semmoista pientä hommaa, että mä en ole ton kaasuläpän kanssa niin kuin tullut oikein sinne yksin, on sähköinen kaasu, että siinä on ollut sen kanssa sellaista vähän ongelmaa, että en ole päässyt niin kuin siihen silleen sisälle siihen. Ja sitten ajoasentoa me ei oikein olla saatu sellaiseksi, mitä olisin halunnut. Nämä on näitä koottuja meriselityksiä, mutta se, että kausi meni tällä autolla niin kuin niin penkin alle kuin voi mennä. Ja sitten siinä rupesi vähän miettimään, että osaako sitä oikeasti ajaa enää ollenkaan. Ja sitten ihan viimeisiä kuvauksia, kun mentiin tuonne leffakuvauksiin Malmille, niin siellä se sitten, kun me löydettiin se vika, niin se tuntui niin kuin ensimmäisen kerran sit siltä, että sillä autolla pystyy ajaa, että kun kaikki niin kuin toimi siinä. Me mennään tänä vuonna Saksaan, ja Saksaa tuolla autolla ei pääse. Eli siinä on silleen, että siinä on moottori siirretty niin paljon taakse, että sen takia, että tulisi hyvä pito, niin se ei enää niissä säännöissä mene. Et se sai hyvän niin kuin startin sitten tälle Skylinelle, että me tehdään se Skyline Saksan kilpailuun. Ja legendaarinen, nyt 10 vuotta, tänä vuonna 10. vuosi ton auton elinkaaressa minun omistuksessa, niin saadaan se vihdoin viivalle. Ja sitä on kyllä odotettu, kun kuuta nousevaa, että siitä on nyt jo, olisiko se ollut 2014 vai 2013, kun silloin sinne seinää pamautettu, että silloin on kyllä ikävä päästä ajelemaan, että sillä, että siinä on Valtonen on rakentanut sinne ihan kokonaan uuden koneen. Siinä on tarkoitus ottaa 1000 hevosvoimaa, mikä on aika paljon. Sitä ei varmaan niillä teholla ajeta, että ehkä joku semmoinen 800 heppaa riittää ajamiseen, mutta yritetään penkittää siitä kuitenkin se 1000 heppaa. Että se ainakin kerran kävisi siellä. Se rakennetaan nyt, että toi Skyline sinne Saksan kilpailu, jos se saadaan kuntoon, niin kokeillaan ajaa sillä niitä SM-skapoja kanssa. Eli käytetään kahta sarjaa SM-sarjaa ja sitten käydään siellä Saksassa ja sitten jos jää rahaa johonkin muuhun ajamiseen, niin sitten ajetaan muuallakin. Mutta eli toi on tuossa pölyttymässä ja vara-autona, että katsotaan, että miten se ja Niklaksen auto huolletaan sen mukaan, miten tuossa nyt Niklaksella pylly kestää, että eli Niklas auto ei ole käytännössä huoleta tänä vuonna, että se menee. Niin kuin nähtiin tuossa äsken autoesittelyssä, että aika tiukille menee tämä aikataulu, että miten me saadaan toi kaikki kasaa, mutta tässä on tämmönen V8 moottori, samanlainen kuin tuossa. Vähän samanlainen kuin, eli tää on. Niin kuin, missä sun kone? Täällä on kaikki mitä. Täällä on kaikki mitä kilpautas tarvii olla. Ei siellä ole mitään paikalla. Ihan vaan kysymyksiä, että missä vaiheessa voi huolestua, meidän kausi alkaa kuukauden päästä. Drifting-autossa pitää olla kuppi-istuin, mikä pitää olla kiinnitetty. Nyt varmaan nokkelimmat katsojat siellä huomasikin, että tää on väärältä puolelta ajettava. Eikä kauhean nokkela tarvi olla arvotaksessa, että ei täällä olisi vaihelaatikkoa vielä. Että saako käsijarrua kokeilla? Mä en edes oikeesti yritä. Käsijarrusta voi vetää. No ei varmasti vedä.
Onks tää sisätupakoita? Sua. Apua. Mutta kyllä mä uskon, että se sieltä järjestyy, että aina se on järjestynyt. Kyllä kaikki aina järjestyy. Voihan se olla niinkin, että tuossa on tuommoinen vara-auto sitten Niklakselle, että jos tota noin, niin se ei saa omaa autoa valmiiksi, niin se voi vaikka hyrystellä tuossa, ettei se pölyty ihan täysin toi auto. Viime vuosi meni penkialle, tämä vuosi menee paljon paremmin, siitä mä oon kyllä ihan varma. Sitten tänne pidetään tähän näin ja oikein sydän on tässä näin, oi. Nyt siellä on rakkautta, niin sitten se tulee siihen. Niin, tämähän itse asiassa tehtiin kahteen kertaan, kun... Mites tää homma meni? Meillä annettiin tota noin... Mä toin ensin tota... tämmösen ropellin, mikä tuulettaa ilmaa. Sitten mä sanoin Jannelle, että näitä tulee kaksi. No, sitten Janne teki tämmösen levyn, näin. Sitten se teki harpilla reijät ja on muuten Instagramissa kuvat, kun se teki semmoisen nätit pyöreät reijät. Mä en ikinä ole saanut niin pyöreät reikää. Sitten teki kaksi niitä näin. No niin. Sitten me laitetaan tää mallikappale tähän ja sitten mä toin nää ite oikeet plektit, niin näähän oli tota... Näähän oli, oliks nää 2 senttiä isommat niinku halka sieltä. Ne ei niinku osunut siihen... ainakin 2 senttiä. Ne ei niinku osunut siihen, ei niinku enää hyvällä eikä huonollakaan tahdolla, että tota... Sitten... Tota... Sitten joutiin itseasiassa... Tai siis Jannehan se nyt joutui hitsaamaan, se oli vähän semmonen niinku, että onnea vaan kaikille voitteille, että teet semmosen reijän ja sit seuraava vaihe hitsata se reikä umpeen, niin tota, mut nyt siitäkin on selvitty ja nyt tässä on tämmönen. Eli tehdään asiat niinku ainakin 2 kertaa. Mm. Tää on itse asiassa mennyt hyvin, tähän tehty kuin vaan 2 kertaa. Mutta kyllä mä uskon, että se sieltä järjestyy, että aina se on järjestynyt, kyllä kaikki aina järjestyy.